Joo, tervetuloa. Nyt puhutaan tai harjoitellaan mielipiteitä. Ja meillä on oikeastaan nyt, voimme valita yksi tai kaksi teemaa. Mä avaan täältä ehkä näitä fraaseja ensin. Eli nämä on varmaan ihan tuttuja. Mitä mieltä sä olet ja mistä? Mitä mieltä sä olet esimerkiksi presidentti Niinistöstä, tai mitä sä luulet, että ensi vuonna tapahtuu, no, politiikassa tai työelämässä tai lakien kanssa lainsäädännössä, mitä sä ajattelet, mitä sä arvelet, ja toi on oikeastaan sama, mitä mieltä sä olet, mitä sä tykkäät jostakin. Mitä arvelet? Mitä se tarkoittaa? Arvoista minä tiedän sana arvoinen. Joo. Onko se luulen, että minä en voi osallistua. Joo. Ei mitään hätää. Joo. Tao, osaatko auttaa? Tämä on arvella. Joo, mitä se tarkoittaa? Mitä sinä käs? Onko se suomi? English? What? Mitä sinä uskot? Mitä sinä, onko sama kuin ajatella? Mitä sinä arvioit? Okei, okay. Joo. Eli et tiedä jotakin asiaa, mutta sulla on idea, mutta et ole varma. Joo. Kyllä se on vähän sama, mitä ajattelet, mitä arvelet, mutta tämä on niin kuin vähän, sä olet vähän epävarma. Et 100% tiedä, että onko tämä asia näin vai ei. Onko siellä vähän sellainen arviointi? Joo. Se on vähän niin kuin evaluate, assess, mutta se tässä tapauksessa, jos mitä sä arvelet. Hei, mitä sä arvelet? Sataako huomenna vettä? Sataako? Ei todennäköisesti, koska nyt aurinko paistaa ulkona. Niin, joo. Voi vastata vaikka sitten, että luultavasti ei. Ei, joo. Mitä, Jekaterina, sä ajattelet? Sataako huomenna vettä? Ajattelen, että huomenna on tosi hyvä päivä, koska nyt päivä on aurinkoinen ja puhtainen. Ei ole hyvistä. Niin, kyllä. Joo. Ja nyt sä arvelet. Eli tämä oli juuri arvelua. Sä et 100% tiedä, mutta sä arvelet. Joo, kiitos. Luulen, että minä ymmärrän ja ymmärrän, mitä venäläinen sana se tarkoittaa. Joo, sano ääneen. Jos joku, joka puhuu venäjää, kuuntelee, niin mikä sana on venäjäksi? Предполагать. Tärkeää, että minä luulen, että, mutta minä ei ole varma ja minulla en ole
minulla ei ole informaatio. Kyllä, joo, kyllä, joo. No sitten tao, onko kiinaksi joku sana, joka tarkoittaa sama? Joo, minä varmistan vielä, onko se arvella, onko se sama kuin ja English, onko se guess, right? Se olisi ehkä arvata, arvata olisi guess, mutta arvella, onko se arvella? Thinking, jos ajatella, sinä se sama kuin ajatella, eikö voi? Joo, joo, se on, niin kuin, se on vähän sama kuin arvata guess, mutta se on vähän more flexible. Se on niin kuin vähän isompi arvella. Eli tämä on vähän niin kuin okay. Ajatella, mutta vähän, vähän epäilet. Onko sama kuin kirjoita ja kirjoitellaa? No joo, vähän, vähän semmoinen, joo. Joo. Onko kiinaksi joku saman tyyppinen sana? Joo, semmoisia. Semmoisa? Semmoisia, mitä ajattelet vain. Nisha, joo. Nisha. Semmoisia. Semmoisia. Joo, mulla menisi vähän aikaa, että harjoittelisin. Joo, okei, jos täällä joku puhuu kiinaa tai venäjää, niin nyt saitte sitten joo ehkä käännöksen. Hyvä. Okei. No, sitten miten mä vastaan, kun multa kysyy joku, niin tavallisesti minusta, minun mielestä, mun mielestä, mä oon sitä mieltä, että bla bla bla. Eli onko tämä ok? Onko variaatioita vielä? Tiedätkö? Miten vastaisit, jos mä kysyn, mitä sä arvelet, mitä sä ajattelet? Minä ajattelen, minä luulen, minusta, joo. Kaikki. Mielestäni, joo. Joo, kaikki käy. Okay. Joo, kyllä, kaikki käy. Täällä on vähän lisää vielä variaatioita, että voit... Voit valita täältä jotakin. Olen sitä mieltä mielestäni. Luulen, epäilen. Tämä oikeastaan sopii hyvin tuohon, jos kysytään, että mitä sä arvelet. Niin mä luulen, mä epäilen. Mä ajattelen. Ja sitten täällä on tällainen kuin toisaalta. Toisaalta. Mitä toi toisaalta tarkoittaa? Eri mieltä. Eli mä olen ensin joo tätä mieltä, mutta sitten toisaalta mulla on toinen idea, toinen asia. Toinen idea, okei. Okay. Niin. Ymmärrän. Joo. Voi olla samaan aikaan mä katson, että joo. Mä mielelläni matkustan vaikka Espanjaan ensi viikolla, mutta toisaalta mulla on rahapussi ihan tyhjä. Mä haluaisin, mutta mä en voi. Toisaalta mulla on samasta asiasta kaksi eri ideaa. Joo, toisaalta. Entäs vastustaa? Mitä sä teet, jos sä vastustat? En tiedä. Joo, tietääks tää on? Jos tehdään toisinpäin. Ei tehdä kuin mitä pitäisi tehdä. Niin, kyllä. Mä olen vastaan. Mä vastustan. Tää on vähän sama kuin olla eri mieltä. Vastustaa. Joo. Joo. No entäs toi kannattaa? Tää on myös, jos sä olet jossakin vaikka kokouksessa ja sä sanot, joo, mä kannatan tätä.
mitä sä teet? Mä kannan. Olen samaa mieltä. Joo. Ja minä, joo. Tykkään tästä, joo. Esimerkiksi nyt, jos tulee presidentin vaalit ja sä kannatat esimerkiksi vaikka Pekka Haavistoa tai sulla on joku suosikki presidentti, niin sä kannatat sitä persoonaa, jossa olet, aiot äänestää häntä. Sä kannatat sitä. Toi seuraava on tosi negatiivinen sana. Mä tuomitsen. Mä tuomitsen. Onko ideaa, mitä se tarkoittaa? Mä tuomitsen. Jos tosi negatiivinen, voi olla sama kuin vastaan, mutta tosi vahvasti. Tosi vahvasti, kyllä. Joo, kyllä, todella, joo, mä tuomitsen. Toi tuomita-verbi on tuomari. Mikä on tuomari? Ei tomari, kuin tuomari. Tuomari. Se on ammatti. Mikä ammatti on tuomari? Oikeudessa on tuomari. Joo, joo. Se voi olla, tai se voi olla joku oikeudessa lakimies, tuomari, onko se judge? Se on tuomari, voi päättää. Ja mitä tuomari tekee? Hän tuomitsee tai antaa tuomion. No, toi pitää olla O. Hän antaa tuomion. Eli on joku rikos esimerkiksi. On joku, joku varastaa tai tekee jotakin rikollista. Niin sitten tuomari katsoo, mikä tilanne on. Ja sitten, jos tuomio on negatiivinen, ihminen menee vankilaan. Eli se on tosi vahva. Mä tarkistan. Joo, on se judge, olisi niin kuin suomeksi toi tuomari. Tai englanniksi. Ja sitten tuomitsee, antaa tuomion. Päättää, oliko tämä rikos vai ei. Ja myös minä ja sinä voi tuomita jonkun asian. Esimerkiksi minä tuomitsen. Mitäs mä voisin tuomita? Minä tuomitsen vaikka tota, vaikka lapsityövoiman käytön. Tuomitsen, että ihan pieniä lapsia ei saa käyttää työssä. Tai minä tuomitsen väkivallan. Minä tuomitsen väkivallan, ihmiskaupan. Voi olla, jos minulla on vahva mielipide jostakin asiasta, minä tuomitsen jotakin. No sitten täällä on vielä, täällä on tällaisia, olisiko toi hyvä ehkä tota, luullakseni, uskoakseni, oletteko te kuulleet tällaisia fraaseja? Tämä on ainakin käyttää muistaakseni fraasia. Mä olen kuullut monta kertaa, sä sanot. Joo. Joo. Voitko sanoa jonkun esimerkin?
uskoakseni, että taivaasta ei putoa. Mitä taivaasta ei putoa? Taivas ei putoa alas. Okei, okay. Taivas ei putoa. Okei, okay. Joo. Uskoakseni taivas ei putoa maahan. Joo. Tai alas. Joo, no toivottavasti sun uskomus on oikea. Joo. Ja tässä ei tarvi että. Että jos sä sanot uskoakseni, niin sit jätät toi että pois. Eli sit sitä ei tarvi. Toi pois. Uskoakseni taivas. Ei putoa. Tuolla pitäisi olla vielä. Mä unohdin sieltä yhden sanan välistä. Uskoakseni taivas ei putoa maahan tai alas. Joo, ei tarvitse sanoa. Toivoakseni kieleni, joo, suomen kieleni kehittyy. Helppoa. Joo. Saatko Jekaterina idean? Haluatko kokeilla? Uskoakseni... Anteeksi. Uskon, että ajattelen, että jos tulee jotain mieleen. Millainen talvi tulee? Uskoakseni, talvi tulee kuukautta sitten. Joo, uskoakseni talvi tulee 3 kuukauden kuluttua. Joo, uskoakseni talvi tulee 3 kuukauden kuluttua. Se on hyvä esimerkki. Joo, hyvä. No niin, Dima. Tervetuloa mukaan. Oliko oikea Dima, kun mä en ollut ihan varma, onko mun sähköposti oikea? Moi. Moi. Joo. Oliko sinulla sama juttu, että et huomannut tuota, että tänään on sunnuntaina tunti? En ymmärtää. En ymmärrä. Tuliko sinulle notification, että nyt sunnuntaina on tunti? Ei, minä en saanut, mutta minä näin YouTubesta. Okei, no niin, joo. Koska mä laitoin yhdelle Dimalle myös sähköpostilla viestin, mutta se voi olla, että ei tullut sinulle. Joo. No mutta hyvä, tervetuloa. Me puhutaan, Dima, tänään mielipiteestä. Tässä on muutamia esimerkkejä, mitä voi sanoa, ja nyt me ollaan tutkimassa luullakseni, uskoakseni, toivoakseni, tietääkseni. Ja ehkä kuka vaan teistä, jos haluat antaa esimerkin vielä näistä. Meillä on nyt uskoakseni talvi tulee 3 kuukauden kuluttua. Uskoakseni taivas ei putoa maahan, toivoakseni suomen kieleni kehittyy, niin kuka vaan voi kokeilla, testata. Mites toi tietääkseni, se on tosi tavallinen. Joo, tietääkseni suomen kieli on vaikeaa. Eikä ole. Tietääkseni. Suomen kieli. Saanko mä kirjoittaa helppo? Joo, ei ole helppo. on se, jos, okay. Jos ei ajattele sitä liian analyyttisesti. Paljon helppoja asia. No, mä voin laittaa tähän helppo tai vaikea, miten vaan. Jos kieli on vähän saman
tyyppinen, niin se on, mut se on, se on ehkä semmoinen, ehkä vähän, mä olen sitä mieltä, että kaikki kielet riippuu siitä, miten niitä oppii. Jos oppii käytännön tasolla, practical way, niin monelle suomen kieli on ihan ok, se on ihan helppo, jos ehkä se grammatiikka on vähän kompleksinen, joo, koska se on vähän erilainen kuin monessa muussa kielessä. Kun minä olin Kiinassa, sitten kanadalainen englanninkielinen opettaja kertoi meille, että kiinan kieli on se ensimmäinen vaikea kieli. Sitten se seuraavaksi on suomi. Sitten se jäi mieleen, eikä aina Niin. Mut niistä on tehty tosi paljon tutkimuksia ja tavallisesti se, koska se riippuu siitä, mikä on sun äidinkieli, mikä on sun lähtökieli, niin yleensä ne tutkimukset, research, tutkimus, niin siinä on englannin kieli on se lähtökohta. Ja jos vertaa englantia ja suomea, niin ne on tosi erilaisia. Mutta jos ajattelee vaikka virolaisia tai aika usein esimerkiksi espanjan kieli, jos on äidinkieli, niin suomi on tosi helppo oppia heille. On monta semmoista äidinkieltä, joille suomen kieli on helppo tavallisesti. Mut se riippuu tosi paljon siitä, että onko sun äidinkieli tosi tosi erilainen. Täytyykö sun oppia kaikki sanat alusta? Suomen kielessä on paljon originelleja sanoja, niin sekin vaikuttaa tosi paljon. Mutta mulle kyllä Kiina on varmasti vaikea. Mut se on ehkä semmoinen persoonakohtainen asia myös. Mitä itse ajattelee. Toiselle se ei ole vaikea, toiselle on. Aivan. Joo, mutta hyvä väittelyn aihe, me voidaan keskustella siitä. Joo. Dima, saitko idean näistä? Haluatko testata yhden? Luullakseni, uskoakseni. Minun täytyy tehdä lausetta. Joo. Lausetta. Joo. Luulen, että ensi kuukaudessa on tosi hyvä saa. Joo. On tosi hyvä sää. Joo, ja mä kirjoitin tähän nyt tämän toisen version, eli luulen, että ensi kuussa on tosi hyvä sää, mutta sä voit sanoa luullakseni, ja se idea on sama. Tää, jos mä käännän näitä englanniksi, if I think right, I do this and that. If I believe right, if I would like to wish something, if I know right, if I remember right, niin nämä on ihan hyviä käyttää, jos kerrot sun mielipidettä ja et ole ihan varma. Tässä on muutama fraasi, jossa olet samaa mieltä, niin sä voit sanoa jonkun näistä. Mitä tao käytät, jos olet samaa mieltä, niin mikä fraasi on sun suosikki? Joo, juuri minä sanoin suu kommentille suomen kielistä. Aivan. Aivan. Joo. Onko muita, mitä käytät? Entäs Jekaterina, onko joku näistä sellainen, mitä käytät? Aivan. Voin käyttää, jos olen samaa mieltä, tai jos
kuuntelen jotakin, että on vähän yllätys aivan. Joo, kyllä. Tällaisessa tilanteessa toimii. Aivan! Joo, en tiennyt. Joo. Joo, ei voi olla. Joo, ei voi olla totta. Joo. Aivan. Hyvä. Joo. Entäs se Dima? Onko tuttuja? Minä tiedän vain samoin tästä listista, mutta esimerkiksi ihan totta, minä kuulin ja muuta. En ole varma, mitä ne tarkoittaa. Joo, kaikki tarkoittaa oikeastaan samaa. Tässä on vain erilaisia fraaseja. Eli jos me keskustellaan, niin mä voin vastata, että no niin, niinhän se on. Tämä asia on näin, tai niin minustakin, I think also same, niin minäkin, me too. Se on niin kuin kaikki oikeastaan positiivinen, pitää paikkansa, tämä on, that's true, pitää paikkansa, that's the fact. Ja tätä en tiedä miten kääntäisin sen, sanos muuta. Eli minä olen tosi, tosi paljon samaa mieltä kuin sinä. Eli don't say anything else, that's all. Se on niin kuin kaikki. Mä olen 100% samaa mieltä. Sanos muuta. Tosi on. That's a fact. Tosi on. Voit sanoa. Tai sitten... Samat sanat. Sinä kerrot jotakin, että no, mä olen tosi väsynyt siihen, että joka päivä sataa vettä. No samat sanat. Minä olen samaa mieltä sinun kanssa. Ja sitähän minäkin. Minä myös ajattelen samalla tavalla. Eli tässä on teille variaatiota, jos et halua aina sanoa samoin. Niin voit valikoida täältä erilaisia. Joo, jos oli uusia, niin sitten voi testailla tuolla. Mennään ihan pian. Katsotaan vielä pari fraasia. Tässä mennään meidän tehtäviin, mutta otetaan vielä tällaiset, jossa oletkin eri mieltä. Niin onks tao tässä semmosia, mitä itse käytät, jos olet eri mieltä? Ei minusta yleensä. Joo. Ei minusta. Ei minun mielestä, ei minusta. Entäs Ekaterina, onko tuttuja? Minä olen eri mieltä. Tai minä en ole samaa mieltä, koska yleensä minä muistan vain nämä sanat, nämä lauset. Joo, ja nämä sopii varmasti, nämä on aika turvallisia käyttää. Joo, entäs Dima, onko sulla... Samoja. Sama täällä. Minä tiedän vain, minä en ole samaa mieltä ja minä olen eri mieltä. Ja ei minusta, se on mitä minä tiedän. Okei. Ne on ehkä ne tavalliset. Mutta sitten jos keskustelet tai erityisesti jos puhut sinun lapsen kanssa, niin sun lapsi voi sanoa, että eipäs. Eli hän on vahvasti eri mieltä, eipäs. Minä en ole sinun kanssa samaa mieltä. Tämä argumentti sopii esimerkiksi firman palaverissa. Jos joku fakta ei ole totta, niin sä voit sanoa, että ei.
tämä ei pidä paikkaansa. Suomen normaali veroprosentti ei ole 50. Normaali on ehkä joku 20. 50% ei pidä paikkaansa. Ja tuossa on ehkä sitten, tämä on ehkä semmoinen positiivinen tapa sanoa, että minä olen eri mieltä. Me keskustelemme jostakin aiheesta ja sä et halua sanoa vahvasti, mutta sä haluat antaa toisen point of view, sä haluat antaa toisen idean. Eli sä kerrot, että mennään mökille viikoksi ja sä et halua. Sanot, mutta entäs jos me menemmekin laivalla Tallinnaan? Sä tarjoat toisen vaihtoehdon siihen. Ja sitten tämä on myös sellainen pehmeä, että joo, voihan se olla niinkin, että vaikka Riikka Purra on seuraava presidentti, mutta voi olla, että se on joku toinen. Eli voihan se olla niinkin, mutta sinulla on joku toinen idea siihen, että nämä kaksi on vähän niin kuin samoja. Voisitteko te käyttää? Pehmeä tapa olla eri mieltä. Tai muita ideoita, onko? Sitten täällä on vielä pitkä lista, jossa olet epävarma asioista. Eli jaa, enpäs ole ihan varma. En tiedä varmasti. Kaikki nämä oikeastaan, mitenkähän, kuinkahan se mahtaa olla. En tiedä varmasti. Olisikohan se niin, että se taitaa olla, it may be so. Minusta tuntuu, että luulisin, että hetkinen, anna minä ajattelen vähän aikaa, muistaakseni se on jotakin, ja eikö niin, eikö totta vai mitä? Oletteko te kuulleet tällaisia? Sanokaa ihan, onko joku näistä sellainen, mitä itse käytät tai kuulet usein? Joo, minusta tuntuu, yleensä osa puhua, vai tämä minusta tuntuu. Joo, se on tavallinen. Joo. Sitten vaan otat vähän lisää variaatioita. Ei aina sama välttämättä, vaan voi olla joku vaihtoehto niille. Joo, entäs Katja ja Dima, onko? Minä kuulen usein, luulen, että ja hetkinen. Joo. Ne on aika tavallisia. Joo. Mitäs Katja? Minä myös kuuntelen hetkinen ja luulen, että. Ja myös luulen, että... Minusta tuntuu, että tämä lause on myös Joo. Nyt mä jaan screenin vähän eri tavalla. Mä laitan tämän sillä tavalla, että me päästään tuonne kirjoittamaan. Mulla on täällä tosi paljon mielipiteestä vielä esimerkkejä, mutta että me päästään vähän enemmän puhumaan, niin hypätään näiden yli. Eli täällä on vielä lisää tietoja. Täällä on mitä mieltä olet, mutta... jos ette ole katsoneet tai huomanneet tuolta
YouTuben sivuilta tätä, niin sitten mennään tuonne yhteiskunta-aiheeseen. Mä laitan tämän vähän isommaksi. Niin voitte nähdä tuolta. Mä laitan tämän kirjoitusmuistion tuonne sivuun. Niin puhutaan mielipide. Ehkä voit harjoitella näitä fraaseja, jos kommentoit toisen henkilön mielipidettä tai sitten voit kokeilla käyttää jotakin näistä uusista fraaseista, jos oli sellaisia, mitä et ole käyttänyt aikaisemmin. Tässä on A, B, C ja D mielipiteet ja täällä on sitten vielä muutama mielipide. Ehkä me voidaan jättää tämä viimeinen sivu tähän, niin katsoisitko tästä jonkun sellaisen, mikä sua kiinnostaisi, ja jokaiselle tulisi sellainen parin minuutin puheenvuoro, jossa kerrot oman mielipiteen. Aina kun yksi henkilö on kertonut mielipiteen, niin sitten toiset voi kommentoida, olla samaa mieltä, eri mieltä ja käyttää fraaseja. Eli voit hetken aikaa katsoa ja valita. Jos tässä ei ole hyviä, niin täällä oli sit muutama vielä lisää. Ja kuka on ekana valmis, niin sanokaa mulle. Mä koitan samalla katsoa, löydäks mä linkin tähän mielipiteeseen, niin ehkä pääsette myös sit katsomaan, jos joku teistä on valmis, niin sano, mutta ihan rauhassa voit katsoa vielä. Kuka aloittaa? Mä laitan. Joo. Minä voin kokeilla, mutta en ole varma, että alkoholin monopolista. Joo, alkoi monopolista. Joo, alkoi monopolista. Joo. Minusta se on hyvä asia, koska minä lähden uudestaan, ja siksi unohdin sanot. Joo, ei haittaa mitään. Mä autan kyllä, jos joku sana puuttuu, niin ei hätää. Joo. Alkohol pitää olla laadukas. Joo. Jos alkoholi ei laadukas, ihmiset voivat tulla sairaan. Joo. Sairaan. Kyllä, joo. Siksi ajattelen, että jos government suomeksi presidentti ja hallitus. Hallitus, kiitos. Joo. Hallitus osallistua
alcohol in Norden. Se on hyvä, koska ei tule harmaa alkoholi. Venäjällä, jos alkoholi alkoholilla ei paperia, joka kaikki suomen sanat meni pois. Nämä on vaikeita sanoja myös, että se on niin kuin jos Venäjällä alkoholilla ei ole paperia, joka määrää, tai se on niin kuin joku regulaatio, joka määrää. Joka määrää juuda, joka alkoholi on tehnyt laadukas. Joo, joo. Tämä alkoholi nimittäin harmaa. Joo. Suomessa ei voi olla harmaa alkoholi. Joo. Koska on monopoli. Joo. Joo. Hienosti löysit sanoja. Tämä on tosi, koska tämä on yhteiskunnan tason asia ja varmasti sanat ovat sellaisia, joita sä et käytä joka päivä. Hyvin löysit. Mä sain idean, mitä sä haluat sanoa, niin silloin mä pystyn auttaa sua vähän sen siinä. Niin tosi hyvä. Kiitos. Kiitos paljon, Jekaterina. Onks Dima, onks sulla idea valmiina, mistä sä haluat puhua? Joo, haluan koskeilla B, nopeusvalvonta kameroita, pitäisi olla enemmän. Mä olen sitä mieltä, että se on tosi hyvä idea, kun Suomessa on paljon nopeusvalvonta kameroita, koska ihmiset alkavat ajaa hyvin tapa, en ole varma. Ja minun kokemuksen mukaan, että se toimii tosi hyvin Suomessa, koska esimerkiksi kun minä vertaan, kuinka monta ihmiset olivat kuinka monta ihmiset saivat vuodessa minun kotimassani ja Suomessa, se on tosi iso eri. Koska kun joku ajaa nopeasti, se on tosi vaikea tehdä jotain, kun jotain tapahtui tiellä. Kyllä. Joo, tosi hyvä. Kiitos. Ja tässä myös abstraktiotaso
on jo sen verran korkea, että, mutta sä löysit myös hyvin sanoja tähän ja löysit myös mun mielestä hyvä idea verrata myös kotimaahan, koska silloin sä saat siihen semmoisen perspektiivin vähän uusia näkökulmia. Että aina kannattaa, kun on mielipide, niin katsoa asiaa monesta suunnasta. Tosi hyvä. Kiitos. No sitten Taolle seuraava, mistä sä puhut? Joo, se aihe oli siellä eteläisellä sivulla. Suomessa on se tasa-arvo. Joo, Suomi ei ole tasa-arvoinen maa. Olen eri mieltä. Suomen tasa-arvo näkyy ihan selkeästi jo Marinin hallituksen aikana. Viisi naista seisoo politiikan kentällä ja näyttää maailmalle naisin voima ja naisin valtaa. Vala näyttää. Ja esimerkiksi maailmalle. Ja sitten varsinkin, jos verrattuna Kiinassa naisten asemaa. Suomalaiset naiset ovat tosi vahvoja ja kantaa vastuuta taivaalla. Ja suomalaiset juovat. Suomalaiset naiset juovat ja iloitsevat mielenmäärän kuin miehet. Mielin määrin. Joo. Miehet. Kiinassa taas tällaisessa konfutsalaisuuteen hallitsevassa kulttuurissa on tärkeää olla sitten se hierarkiassa. Ja nainen on se miehen alapuolella. Ja se näkyy politiikassa tai tämmöinen valtioistuntunnissa. Että ihan paljon miehiä, mutta harvoin siellä on naisia. Joo. Ota, mä tarkistan vielä, ehdiks mä kirjoittaa. Mä kirjoitin tähän nyt vähän vaikean lauseen. Kiinassa tällaisessa kungfutselaisuuden hallitsemassa kulttuurissa tai maailmassa hierarkia on tärkeä ja nainen on miehen alapuolella, niin tämä hallitsema, oletteko te kuulleet tällaisen struktuurin? Mä voin vähän selittää sitä, jos se on uusi. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Control, hallitsemassa. Joo. Hallitsemassa. Joo. Jos mä otan tuosta tuon ja sitten otetaan kulttuurissa, niin tämän, jos mä puran, onko Dima tai Jekaterina, miten ymmärrätte, mitä tämä tarkoittaa helpommalla kielellä? Millaisessa kulttuurissa? Jekaterina?
ihan hiljaista. Joo, sitä on varmaan hyvä avata, koska se lause on tosi vaikea. Eli se tarkoittaa samaa kulttuurissa, jota kungfutselaisuus hallitsee. Eli onko tämä lause helpompi ymmärtää? Voi olla, se tarkoittaa, että kungfu Joo. Kung fu olla erilaisessa asiassa, erilaisessa arkielämä. Arkielämässä on on hyvin sana Joo, voitte myös auttaa. Joo. Esimerkki kung fu on strategia sääntöjä. Joo, traditio, joo. Se on tärkeä kiinnostaa. Tämä traditiota tuli arkielämään. Hyväksytkö Tao? Joo, kyllä. Se traditio. Ja sitten naisen ja miehen rooli niin selkeä. Mm. Joo. Like, nainen ei kuulu politiikkaan. Nainen ei pitää hoitaa valtioasioita. Mm. Joo, eli se vaatii tosi vahvan naisen, jos nainen menee politiikkaan. Mm. Joo, nainen ei kuulu. Joo, tässäkin asiassa on paljon erilaisia puolia ja tästä voi keskustella paljon paljon enemmän. Mutta, mitä mieltä Jekaterina ja Dima tästä viimeisestä aiheesta, oletteko samaa mieltä vai eri mieltä Taon kanssa? Minä olen eri mieltä, koska ajattelen, että jos naiset ja miehet osallistuvat arkielämässä yhdessä. Mm. Se on hyvin, se on balanssit. Tasapainossa. Kiitos. Mm. Koska vähän erilainen strategiat. Ja jos he keskustelevat, se on hyvä, koska joka strategialla on vahva ja um,
vahva tuuli ja epävahva tuuli. Vahvat ja heikot. Heikot. Joo. Puolet. Joo. Ja kaksi strategiaa on parempi, koska heikot puolet korvausta, en muista. Onko se kompensoivat? Joo, kiitos. Mm. Joo, kyllä, okei. Okay. Eli tavallaan sä olet eri mieltä tämän mielipiteen kanssa, mutta sä olet samaa mieltä kuin Tao. Mutta sulla oli taas, sä annoit lisää eri puolia siihen. Hyvä. Entäs Dima, oletko sä samaa mieltä Taon kanssa, että Suomi on tasa-arvoinen maa, vai oletko samaa mieltä, vai oletko eri mieltä? Se on vähän vaikea teema minulle, ja minä en voi sanoa varmasti, mutta jos me puhumme Suomen poliitikoista, minusta se on normaali, että Suomen politiikassa on paljon suomalaiset ja vähän maahanmuuttajat. Se on tosi normaali minulle, mutta mitä tapahtuu nyt, kun esimerkiksi perussuomalaiset voivat vaihtaa sääntöjä maahanmuuttajalle. Se on minä en voi kannata tätä patoksia. Joo, ja varmasti ja se on kaikki. Joo, ja tosi hyvä. Yksi puoli lisää tähän, eli se, mitä tapahtuu, mä luulen, että todella monet on huolissaan siitä, että mitä tapahtuu, ja varmasti myös tasa-arvoon. Tasa-arvo ei ole vain naisten ja miesten tasa-arvo, vaan se on myöskin työelämän diversiteettiasia, että minkälaisia asioita, ja maahanmuuttajien työllisyys ja se, että me todella tarvitsemme lisää työvoimaa, niin siinä on todella paljon huolta tällä hetkellä. Ihan huippuhyviä kommentteja, ideoita, ajatuksia. Ja mä luulen, että nyt me ollaan jo vähän ekstra ajalla, niin ehkä tämä riittää tänään, mutta toivottavasti saitte jotakin uusia fraaseja ja tässä tilanteessa voi sanoa vaikka, että mulla ei ole aavistustakaan, miten tasa-arvo näkyy tulevaisuudessa uuden hallituksen aikana. Mulla ei ole harmainta aavistusta. Ei ole mitään ideaa vielä siitä, että miten se muuttaa. Tässä tänään mä laitan nyt tuon rekordin kiinni ja mä kysyn teiltä tästä aikataulusta, niin kiitos kaikille, jotka katsoo siellä video jälkeenpäin. Kiitos Katjalle paljon. Ja Taolle ja Dimalle. Joo, kiitos tunnista. Kiitos.